tosiaan kaikki nyt tähän meidän webinaariin, miten arvioida digipalveluiden vaikuttavuutta, ja käymme tässä läpi Terveyskylän esimerkkejä ja laitetaan toi nauhoite tässä myöskin niin kuin päälle ja katsotaan vähän tätä ohjelmaa. Meillä on tosi tiheä ohjelma tässä, mutta pyritään jättämään tuonne loppuun keskustelulle aikaa, eli miettikää niitä omia kysymyksiänne ja chattiin voi myöskin laittaa kysymyksiä ja aloitetaan sitten sillä, että Sirpa avaa tämän meidän webinaarin ja käydään näitä yleisiä asioita tästä, että miksi hyötyanalyysejä kannattaa tehdä. Ja sitten siirrymme talojen ja Proon vaikuttavuuteen ja käydään myöskin digihoitopoluista taloudellista vaikuttavuutta, ja meillä on myöskin sitten 2 kliinistä yksikköä ovat tuottaneet omat hyötyanalyysit ja haluavat kertoa niistä. Mutta ole hyvä, Sirpa. Joo, kiitos Jaana, ja Jaana on kehittämispäällikkönä HUS-tietohallinnon digipalvelut vastuualueella. Ja minä olen Arvosen Sirpa ja samalla vastuualueen johtajana ja HUS-digikehitysjohtajana. Ja nyt kun tänään puhumme Terveyskylästä, niin olen itse saanut olla sitä alun perin suunnittelemassa siitä vuodesta 2014 alkaen, eli 10 vuotta tulee HUSissa täyteen. Ja kiitän kovasti, että olette tulleet kuuntelemaan, ja chatti ja kysymyksiä toivotaan myös meille päin. Ja sitten ehkä tämän tilaisuuden jälkeen myös mielellään vastataan kysymyksiin sähköpostitse vaikka. Ja tässä meillä ensimmäisenä dia, että meillähän nyt tämä sote-rakenne tarkoittaa, että uudella tavalla pyrimme myös sitä digitalisaatiota hyödyntämään, ja ehkä se digitalisaation kehitysloikka on nyt meillä alkamassa myös sen tekoälyn hyödyntämisen myötä. Ja toivotaan sujuvuutta ja toisaalta tuotantotehokkuutta, eli resurssit on vähäisiä ja talouden haasteet suuria, ja miten me digitaalisia palveluita onnistutaan hyödyntämään jatkossa, niin se on varmaan meillä kaikilla nyt yhteinen haaste ja yhteinen purtava pähkinä niin sanotusti. Tämän äärellä ollaan tänään. Ja me ollaan digipalveluita saatu monet kehittää jo yli 10 vuotta tai enemmänkin, ja se mitä niillä tavoitellaan, niin me lähdetään tietenkin liikkeelle siitä, että digi ja IT aina myös standardisoi eri tuotantoprosesseja ja malleja, eli me saadaan myös vakioitua asioita ja sitä kautta paremmin seurattua ja mitattua, koska digi tarkoittaa myös datan keräämisen mahdollisuuksia, meidän tiedolla johtamisen ymmärrys kehittyy ja kasvaa koko ajan, ja sitten me ollaan tässä Terveyskylä-keisissä alusta asti tavoiteltu skaalautuvia digipalveluita, jolloin tämä seuranta ja arviointi hyödyistä niin on ollut siinä suunnitteluvaiheessa jo ymmärryksessä, ja tässä on sitten vuosien matkalla kerätty siitä lisää tietoa. Sitten ollaan seurattu tiiviisti kansallista ymmärrystä. Terveyskylän johtoryhmässäkin on sen kansallisen vaikuttavuuskeskuksen johtohenkilöitä mukana, ja ollaan seurattu kaikkia hankkeita, ja sitten kuitenkin todettu, että vaikka kansallista ohjausta ja ymmärrystä vielä tarkennetaan ja odotamme myös niitä ohjeita ja muita, mutta meidän on pakko tällä käytännön tasolla hyvin konkreettisesti tehdä tätä hyötyarviointia, jotta me pystytään jatkamaan digipalveluiden kehittämistä ja sitten ymmärretään, minkälaisia mahdollisuuksia myös tässä taloudellisessa tilanteessa on näillä digipalveluilla saada tuotantotehokkuutta. Terveyskylä-keissinä varmaan useimmille tuttu, mutta alettiin rakentamaan 2015. Haimme valtion apua, jossa todettiin, että hyvä ajatus, jos kaikki yliopistosairaalat ovat mukana, ja niin sitten saimme kaikki 5 yliopistosairaalaa mukaan. Valtion apua saimme vuosina 2016-2018, ja sen jälkeen ollaan sitten selvitty tällä 5 porukalla, tosin pääosin HUSin rahkeilla, koska valtion apua emme ole sitten saaneet niinkään.
Ja kyse on aika lailla kansallisesta todella levinneestä palvelusta. Tässä on viime vuoden tilastot. Näette, että kävijöitä on 7,5 miljoonaa, eli tullut sinne eri laitteilla sisään. Ja sitten sivuja tämä porukka on katsellut 17,7 miljoonaa kertaa. Terveyskylän taloja on 33, ja vaikka me puhutaan taloista, niin Terveyskylä kokonaisuutena on se, johon hakukoneet ohjaa kansalaisia hyvin tehokkaasti. Toinen, mihin jo viittasinkin, tuo skaalautuvuus, niin tässä kuvassa lyhyesti. Eli silloin kokemuksia on kerätty jo Mielenterveystalon alkuvaiheelta vuodesta 2009, ja Terveyskylä-konsepti tuossa 2016 lähti liikkeelle. Ja nyt meillä on samalla ohjelmistolla tehtyjä digihoitopolkuja noin 400, ja niistä noin 250 on HUSin alueella ja sitten muiden yliopistosairaanhoitopiirien, sairaaloiden ja hyvinvointialueiden alueella. Ja nimenomaan tämä skaalautuvuus antaa meille nyt mahdollisuuden sitten tähän hyötyarviointiinkin, koska se on vakioitu se ohjelmiston komponentit, joilla sitten kuitenkin pystytään tekemään hyvin erilaisille asiakasryhmille niitä digipolkuja, jotka kytkeytyy siihen palvelutuotantoon, hoito-ohjelmiin tai palveluketjuihin. Sitten me ollaan tällaisella mallilla alun perin, meillä täällä on tänään kuulollakin Esiori Oyn terveystaloustieteilijät, joilta on saatu hyvää asiantuntemusta, sanoin KPMG:n asiantuntijat, eli heiltäkin saadaan tarvittaessa kysymyksiin vastauksia, joiden kanssa on näitä arviointimalleja tehty. Mutta tuossa näette Terveyskylän arviointikehikkoa. Meillä oli arviointityöryhmä, jossa oli viisaat eri yliopistosairaanhoitopiireistä mukana, arviointiylilääkärit ja myös yliopiston puolelta. Ja luotiin tämmöinen kehikko ja tehtiin ennustemalli näistä digipalveluista, joita Terveyskylässä tuotettiin, niin silloin jo 2017-2018, ja silloin tehtiin ensimmäiset myös tämmöiset harjoitukset, joita tänäänkin esitellään. Toistettiin sama vuonna 2019, valittiin taas sieltä eri kategorioista niitä hoito-ohjelmia, digihoitopolkuja, joita silloin arvioitiin, ja nyt sitten viime vuonna teimme nämä arviot, joita tänään esitellään, niin osa niistä on jo näitä evaluaatiomalleja, eli palvelut on ollut pystyssä jo vuosia, ja sitten osassa ollaan edelleen tuossa implementointivaiheessa. Mutta ehkä tämä tämmöinen näkökulma, että ennustemallista täytyy uskaltaa arvioida ja seurata sitä, että menikö arvio oikein ja menikö ne mittarit ja kriteerit, millä arviointia tehdään, niin onko ne toimivia ja onko ne laadullisesti riittäviä. Ja sitten ehkä kiteytettynä me ollaan meidän HUSin kehittämisjohtaja aikaisempi Visa Honkanen, myös lääketieteellinen vastaava meillä näissä digipalveluissa oli pitkään, niin hänen kiteytyksensä siihen, että jos me konkretisoidaan sitä, mitä me seurataan hyödyistä, niin tässä tämä kokonaisuus olisi. Ja terveyshyötyjen seuraaminen totta kai vaatii sit myös kliinistä tutkimusta, ja yliopistosairaaloilla siihenkin on potentiaalinen mahdollisuus, mutta näissä arvioinneissa, joita tänään tässä on, niin ei ole sitä kliinistä tutkimusta mukana, vaan on enemmän tämä niin kuin millä tavalla säästää ammattilaisen työaikaa, nämä digipalvelut, miten se näyttäytyy potilaalle kokemuksena tai hyötyinä, ja sitten miten me voidaan arvioida tuotantotehokkuutta. Eli me ei puhuta säästöistä, koska meillä riittää hoidettavia potilaita, jolloin me ei pystytä sillä työajalla säästämään, vaan samalla työajalla ammattilaisten pitäisi pystyä viemään läpi potilaita enemmän, eli toi hoidon saatavuuden parantuminen, hoitojonojen kurissa pitäminen tai lyhentäminen, niin se on ehkä se tavoite. Ja näissä on sitten verrattu perinteistä hoitopolkua ilman digiä ja sitten toisaalta digiavusteista hoitopolkua. Tämä on vähän hassu termi ja siitä on monta näkemystä, mutta sillä tarkoitetaan sitä, että se on kiinteä osa sen hoito-ohjelman, hoitopolun tuottamista, se, että osa tehdään diginä ja sitten se osa, miten se vaikuttaa siihen potilaan ja ammattilaisen kokemukseen ja työmäärään, niin siitä on kyse.
Ja viimeinen dia sitten minulla, että tietyllä tavalla, koska se digi on osa niitä palvelupolkuja, enemmän tai vähemmän, riippuu asiakassegmentistä ja palvelusta, mitä tuotetaan, mutta meidän on väkisin seurattava säännöllisesti niitä digihyötyjä sekä vuosittaisissa tavoitteissa, mittareissa, niiden perusteella tehtävä kehitystoimia ja toimenpiteitä, ja sitten me raportoimme, meillä on Power BI-raportit, jotka on eri tasolle tehty, johdon tasolle ja niiden palveluiden kehittäjien ja pyörittäjien tasolle, ja sitten meillä IT:ssä seurataan tietenkin sitä volyymia ja näkymää ja kapasiteettia. Ja jotta me voidaan kehittää eteenpäin ja saadaan investointiohjelmia suunniteltua kuitenkin useita vuosia eteenpäin, niin meidän pitää pystyä tämmöisiä arviointeja, hyötyjä perustelemaan ja sitä kautta saamaan sitten jatkokehitykseenkin resursseja. Ja toisaalta me tiedetään, että digi on muutos. Se muutos täytyy tapahtua siellä etulinjassa, niissä toimintaprosesseissa, ammattilaisen työssä ja myös tällä jatkuvalla seurannalla ja raportoinnilla me tehdään näkyväksi sen muutoksen johtamisen onnistuneet hyvät käytännöt ja interventiot, joita siellä tehdään. Näillä sanoilla sitten menemme itse asiaan ja Mette Kontio, vastuuyksikköpäällikkö e-terveyspalveluiden kehittäminen jatkaa. Kiitos. Jaana ottaa tästä jaon ja Mette voit sitten aloittaa. Saanko kysyä tässä välissä? Täällä on chatissa jo yksi kysymys. No kysy. Että saavatko osallistujat tätä kalvosettiä käyttöön jälkeenpäin? Kyllä se on mahdollista. Voidaan laittaa jo. PDF-nä lähetetään. Kiitos. Joo, kiitos Sirpa ja Jaana. Olen tosiaan Mette Kontio, vastuuyksikköpäällikkö HUS-tietohallinnossa ja esittelen nyt Terveyskylän talojen ja Terveyskylä Pro-palvelun vaikuttavuusanalyysiä, joka toteutettiin viime syksynä. Ja Sirpa tuossa jo mainitsikin, että Terveyskylän talothan on se meidän avoin palvelu, ne avoimet sivustot. Siellä on 33 taloa eri erikoisalalta ja hirveästi infoa ja tietoa ja ohjeistusta ja myös meidän itsehoito-ohjelmat on sillä avoimella puolella. Ja Terveyskylä Pro taas on sitten kirjautumisen takana sote-ammattilaisten käytössä myös hyvin laaja palvelu, erilaista infoa ja virtuaalikeskuksia ja ties mitä. Eli tosi isot palvelut, mutta nämä kaksi oli nyt tässä arviossa ja digihoitopoluista sitten kuulette niitä hyötyanalyysin tuloksia vähän myöhemmin. Ja tämä arviointi me tehtiin yhteistyössä Esiorin kanssa, joka Sirpa mainitsi tuossa myös jo. Ja Esiorhan on luotettava ja tunnettu terveystaloustieteellinen konsulttiyritys. Ja Esior valikoitui tähän kumppaniksi siitäkin syystä, että on tosiaan ollut aikaisemmin tekemässä digihoitopoluista meille vastaavaa arviota. Ja tämä vaikuttavuusarviointi sillä lailla, että ensin haastateltiin 10 ammattilaista, jotka on käyttänyt Terveyskylän palveluita. Ja näiden haastattelujen perusteella sitten rakennettiin hyvin laaja kysely. Se kysely sitten oli Terveyskylän talojen ja Terveyskylä Pron sivuilla ja oli tosiaan laaja, että varmaan vastaaminen vei jonkun verran aikaa, että siksi on tosi iloinen, että saatiin hyvin vastauksia, että melkein 700 kansalaista ja 186 ammattilaista vastasi tähän kyselyyn. Ja sitten ne vastaukset analysoitiin ja niistä nämä tulokset sitten saatiin. Et ihan pähkinänkuoressa yksinkertaistettuna tämä arviointimalli on tämmöinen, että tässä seurataan nykytilannetta, eli sitä, että millä laajuudella ja miten Terveyskylän taloja ja Terveyskylä Proota tällä hetkellä käytetään ja mitä vaikutuksia siitä syntyy. Verrataan tilanteeseen, jossa Terveyskylän palvelut ei olisi saatavilla eikä käytössä ollenkaan. Ja näin me saadaan esiin sitten nettohyödyt tästä nykytilanteesta. Mutta tällä samalla mallilla on mahdollista myös verrata nykytilannetta semmoiseen ennustettuun tulevaisuuden tilanteeseen, jossa Terveyskylän palvelut olisi paljon laajemmalti käytössä, esimerkiksi kaikkien kansalaisten hoidossa, potilaiden hoidossa tai kaikkien kansalaisten käytössä. Ja näin me pystytään laskemaan nettohyötyjen kokonaispotentiaalia.
Ja ne vaikutukset ja arvoajurit, joita tässä mallinnettiin, oli ensinnäkin vaikutukset sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten työajan käyttöön. Eli tosiaan toivottiin, että tämä terveys kyllä tuottaa työajan käytön tehostumista. Ja sitten toisaalta vaikutukset kansalaisten terveysasioihin. Ja näitä on terveyspalveluiden käyttö tietenkin, onko siihen vaikutusta, sitten työssä poissaoloihin ja tuotannon menetyksiin, jotka nyt on ainakin yhteiskunnallisesti ja kansantaloudellisesti iso asia, vaikkei palveluntuottajan näkökulmasta olisi se ensisijainen, mutta ne laskettiin tässä myös. Ja sitten tietenkin vaikutukset terveydentilaan ja elämänlaatuun. Ja nämä sitten yhdessä tuottaa Terveyskylän talojen ja Proon tämän yhteenlasketun arvon. Ja nyt mä käyn sitten läpi paitsi näitä niin kuin laadullisia vaikutuksia arvoajurittain yksi kerrallaan, mutta myös samalla vähän kerron, että miten sitten me kuitenkin näistä kaikista vaikutuksista pyydettiin myös se taloudellinen vaikuttavuus, eli ihan euromääräinen arvo, niin tässä samalla kerron, että miten sitä on laskettu ja miten tässä kyselyssä sitä sitten arvioitiin. Mutta ammattilaisten työajan käytöstä todettiin, että työaikaa säästyy parhaimmillaan jopa 20 minuuttia päivässä, kun ammattilainen käyttää Terveyskylän taloja ja Terveyskylä Pro-palvelua. Ja tämähän on siis huikea tulos, että tuossa ajassa helposti hoitaa 1-2 potilaan asiat. Ja tämä 26 minuuttia siis tarkoittaa, että Terveyskylän niistä ammattilaisista, jotka käytti no ensinnäkin siis tähän kysyttiin ihan suoraan siinä kyselyssä, että Terveyskylän talojen tai Proon käyttö, säästääkö työaikaa vai viekö työaikaa. Ja siitä laskettiin nämä sekä haitari että keskiarvo. Ja siis tosiaan nämä ammattilaiset, jotka käytti Terveyskylän taloja työssään, niin heistä 53% arvioi sen säästävän keskimäärin 25,6 minuuttia päivässä. Ja ammattilaiset, jotka käytti vain Terveyskylä Proota, niin heistä 38% arvioi säästävänsä 26,3 minuuttia päivässä. Ja sitten nämä ammattilaiset, jotka olivat tottuneet ja osasivat käyttää molempia palveluita, sekä Terveyskylän taloja että Proota, niin keskimääräisesti sanoivat, että se hyöty olisi 25,6 minuuttia päivässä. No sitten näistä kansalaisten terveyspalveluiden käytöstä. Myös tätä kysyttiin yksinkertaisesti, että vähentääkö vuoden sisällä terveyspalveluiden käyttöä tai lisääkö terveyspalveluiden käyttöä. Ja sitten tässä arvioinnissa ihan konservatiivisesti laskettiin tämä terveyspalveluiden käytön nettomuutos. Eli ei analysoitu pidemmälle esimerkiksi sitä, että jos joku raportoi, että Terveyskylän talojen käyttö lisää terveyspalveluiden käyttöön, niin sehän voi olla joskus positiivinenkin tulos, jos vaikkapa ihminen tosiaan osaa reagoida oikea-aikaisesti kun niihin omiin oireisiin lukemalla Terveyskylästä tietoa. Mutta tosiaan tässä ei sitten analysoitu sen pidemmälle. Ja mä en nyt tässä siis edes sitä keskiarvoa, että mikä tämä keskimääräinen vaikutus oli, niin en sano sitä määränä, vaan se on sitten tuolla, kun lopuksi käydään niitä taloudellisia vaikutuksia, niin laskettu euroiksi. Mutta kyllähän se toki sitten se tulos oli se, että tämä vähentää terveyspalveluiden käyttöä. Sitten näistä tuotannon menetyksistä myös kysyttiin. Ja tulokset oli semmoisia, että työelämässä olevat käyttäjät arvioivat Terveyskylän talojen käyttö vähentää poissaoloja keskimäärin 1 työpäivän vuodessa. Ja sitten nämä, jotka asioivat toisen puolesta, niin arvioi, että hoitamansa tai huoltamansa henkilön asioihin Terveyskylän talojen käyttäminen vähensi poissaoloja keskimäärin 0,7 työpäivää vuodessa. Ja sitten kun tätä arvoa käännettiin euroiksi, niin kuten tuossa alhaalla lukee, niin sitten sitä arvoa mallinnettiin keskimääräisenä bruttokansantuotteena työllistä ja työpäivää kohti vuoden 2002 tiedoilla.
2022, sanoinko mä niin vai väärin. No sitten Terveyskylän talojen vaikutukset elämänlaatuun ja terveyteen. Niin päätulos oli, että 69% arvioi käytön parantaneen omaa elämänlaatua ja 56% toisen puolesta asioivista arvioi käytön parantaneen tämän hoitamansa tai huoltamansa henkilön elämänlaatua. Ja sitten tässä oli myös sellainen riippuvuus, että mitä enemmän näitä taloja käytti, niin sitä suurempi oli se elämänlaatuvaikutus. Ja tämä on aika loogista, varmaankin kertoo siitä terveydentilastakin, että jotkuthan käy vaan ehkä lukemassa jonkun tiedon palasen Terveyskylästä, mutta sitten jos sairastaa enemmän, niin luultavasti käyttää enemmän Terveyskylän talojen palveluita ja sitten se vaikutuskin on suurempi. Ja sitten tuossa alhaalla taas kerrotaan, että miten tämä sitten taloudellisesti arvioitiin, eli tätä elämänlaatuvaikutusta arvioitiin tuolla 15D-mittarilla. Ja sitten arvioitiin, että elämänlaatuvaikutus kestää keskimäärin kuukauden, ja jos Terveyskylän käyttö oli kuukausittaista, niin sitten arvioitiin, että saa jatkuvaa hyötyä. Ja sitten toisaalta se jatkuva hyöty laskettiin yhden tämmöisen laatupainotetun elinvuoden arvon perusteella. Ja tässä käytettiin nyt brittitutkimuksen arvoa, joka olisi vajaa 30 000, joka on varmaan ihan käypä arvo, koska joissain tutkimuksissa on sitten käytetty vähän isompiakin lukuja, niin tämä on varmaan ihan realistinen. Niin näin se sitten näkyy, kun katsotaan niitä euroarvoja. No sitten me pyydettiin tämä terveystaloustieteellinen arviointi 3 alueelta, eli Helsingin alueelta, Uudenmaan alueelta ja Etelä-Suomen yhteistyöalueelta. Ja tässä on sitten nämä, mitä hyvinvointialueita nämä arviot koski, paitsi tietenkin Uudenmaan alueelle kuului myös tuo Helsingin kaupunki. Ja sitten kun me tehtiin näitä alueellisia arvioita, niin piti tietenkin myös saada lasketuksi se suhteellinen käyttö, eli minkä verran sitten kansalaisista käyttää Terveyskylän taloja ja sitten mikä määrä ammattilaisista käyttää Terveyskylän palveluita. Ja tämä ammattilaiskäyttö saatiin siitä kyselystä, mistä takaisin vielä. Niin, ihan siitä kyselystä, eli että arvio oli, että ammattilaiset keskimäärin reilu 56% terveydenhuollon ammattilaisista ja reilu 34% sosiaalihuollon ammattilaisista käytti ylipäätään työssään Terveyskylän taloja ja Terveyskylä Proota. Ja tässähän tosiaan huomataan, että se potentiaali on tosi suuri, kun nähtiin, että minkä verran sitä työajan säästöäkin näitä palveluita käyttämällä voi saada, niin kuin läheskään kaikki ammattilaiset ei vielä lainkaan käytä palveluita, niin varmasti sen käyttöä tehostamalla ja laajentamalla niin potentiaali on kyllä tosi suuri. Ja sitten tässä on vain nämä luvut noilta meidän tilaamilta alueilta, että minkä verran sitten tietenkin laskettiin myös suhteellisesti sen mukaan, että kuinka paljon näillä alueilla on nimenomaan terveydenhuollon ja minkä verran sosiaalihuollon työntekijöitä, niin sen mukaisesti sitten ne yhteissummat. Sitten vaan seuraava. No sitten tätä kansalaiskäyttöosuutta me laskettiin itse asiassa 2 arviota. Eli niin sanotussa perusanalyysissä me arvioitiin ihan meidän omien Terveyskylätilastojen perusteella, että vuosittain minkä verran kansalaisista käyttää Terveyskylää. Ja se arvio oli, että 0,81 miljoonaa käyttäjää olisi vuodessa. Ja sitten, että mikä osuus tämä sitten on suomalaisista, ja tämä rajattiin, että 15-84-vuotiaista suomalaisista, jotka nyt otetaan tässä siksi ryhmäksi, jotka olisi potentiaalisia käyttäjiä. Ja tästä sitten se prosenttiosuus olisi 20,1%. Ja sitten me tehtiin niin sanottu herkkyysanalyysi, ja siinä taas arviointiin tähän ammattilaiskyselyyn perustuen tämä suhdeluku. Eli ammattilaiskyselyyn vastanneet ammattilaiset arvioivat keskimäärin 39,1
prosenttia potilaista tai kansalaisista käyttäisi Terveyskylän taloja. Ja Esir oli sitä mieltä, että täällä Etelä-Suomen alueella tämä on ihan realistinen prosenttiosuus tämäkin, koska täällä käytetään näitä palveluita paljon. Ja nyt mä sitten esittelen nimenomaan tämän herkkyysanalyysin mukaiset luvut. Ja sitten tietenkin tuossa alueanalyysissä otettiin sitten vielä kunkin alueen sairastavuusindeksi huomioon, niin se sitten vähän rukkasi näitä lukuja. Siis nimenomaan sen alueen sairastavuusindeksi vähän ylöspäin alaspäin. Joo, no tässä on ensimmäisenä sitten ihan esimerkkinä, että Helsingin kaupungin alueella arvioitiin, että vuosittainen kokonaisarvo olisi 219 miljoonaa euroa. Ja eniten hyötyä tulisi saavutettujen terveyshyötyjen arvona. Sitten toisiksi eniten vähentyneen terveyspalveluiden käytön kautta, sitten vältetyistä tuotannon menetyksistä ja sitten tuo sininen sektori on se terveydenhuollon ammattilaisten työajan käytön, sen tehostuminen ja säästö. Ja kuten sanottu, tuossa olisi todella iso skaalautumisen mahdollisuus ja iso potentiaali. Sitten sen Uudenmaan alueella, tässä on ihan sitten per capitakin näitä lukuja, eli terveydenhuollon ammattilaisen työajan käytön tehostuminen tuottaisi arvoa 1 842 € per käyttäjä per vuosi. Vähentyneet terveyspalveluiden käyttö toisi per kansalainen 372 € vuodessa ja sitten saavutettujen terveyshyötyjen käyttö 462 € vuodessa. Ja tietenkin kun on paljon kansalaisia ja paljon sote-ammattilaisia, niin näistä tulee tosi isoja lukuja. Ja sitten kun näihin vielä lisätään ne tuotannon menetyksetkin, niin Uudellamaalla se kokonaishyöty olisi vuosittain reilu 500 miljardia. Ja sitten on vielä Etelä-Suomen alueella tämä sama jaottelu ja kokonaisarvo olisi jo 732 miljoonaa € vuodessa. Tämä on mun viimeinen slaidi. Ja mielellään, jos jäi joku epäselväksi tai haluatte jotain tarkentavaa tietoa, niin vaikka sinne chattiin, niin mä voin joko vastata heti tai sitten valmistautua silloin lopuksi. On sitä keskusteluaikaa jätetty, niin vastaan sitten. Ja tietenkin voisit suoraakin ottaa yhteyttä, jos haluaa vaikka tarkempaa esittelyä tai lisää taustatietoja. Mutta kiitos. Kiitos Mette. Siirrytäänkö sitten tähän mun osuuteen, eli näiden HUSin digihoitopolkujen taloudellisten hyötyjen analyysiin, eli miten sitten digihoitopoluista tehtiin myöskin tätä hyötyanalyysiä. Ja lähtökohtanahan tässä on, niin kuin Sirpa tuossa omassa alustuksessaan jo kertoi, tämän ennuste- ja evaluaatiomallin tilanteen ja että lähdetään oikeastaan niin kuin siitä, että mitkä on sen uuden toimintamallin hyödyt versus sitten siihen perinteiseen hoitoon. Ja tässä myöskin niin kuin on erittäin tärkeää, että me tunnistetaan myöskin näitä laadullisia hyötyjä, että kaikki ei välttämättä ole sellaista, mitä pystytään suoraan euroiksi laittamaan, vaan että ne laadulliset hyödyt ovat myöskin niin kuin erittäin merkittäviä. Ja näiden tunnistettujen hyötyjen niin kuin laskennallisessa perusteessa mietittiin sitä, että mitkä on ne potilassegmentin tilastot ja mikä olisi sitten tällainen 3-vuotisennuste, mitä pystyttäisiin hyödyntämään sit pidemmän aikavälin analyyseissä. Muutos yksikkökustannuksiin ja muutos siihen ajan käyttöön ja myöskin niin kuin toimintatehokkuuteen. Ja tästä sitten saadaan niin kuin se hyötylaskelma ja voidaan sitten miettiä, että mitkä on ne ensisijaiset hyödyn mahdollistajat ja mitkä ne ovat ne täydentävät hyödyn mahdollistajat näissä. Ja sitten kun tehdään sitä ennustemallia, niin pystytään myöskin miettimään, että mitkä on ne investoinnin ja muun niin kuin kustannuksen jatkokustannukset ja mikä sitten se uudistettu toimintaprosessi siinä digihoitomallissa olisi.
Ja tähän sisältyy myöskin se, että verrattiin tosiaan sitten tätä hoidon saatavuutta versus hoidon tarve. Ja tietysti sellaiset elementit, hoitoon pääsy, jonotusaika, läpimenoaika, hukka-aika, ovat erittäin keskeisiä siinä, että pystytään optimoimaan myöskin resursseja ja sitä työaikaa per potilas. Ja tässä se työn sujuvuus ja prosessitehokkuus tietysti niin kuin tulee näkyväksi ja myös se, että osaamista ja perehdyttämistä sitten uusien työntekijöiden suhteen ja myöskin sitten potilaiden niin kuin perehdyttämistä siihen omaan sairauteensa pystytään näillä digihoitopoluilla tehostamaan ja sillä tavalla sujuvoittamaan työtä ja miettimään myöskin sitä että miten ne terveyshyödyt ja mitatut tulokset auttavat meitä tässä tuotannon tehostamisessa versus sitten se perinteinen tai digiavusteinen hoitomalli, että miten se muuttuu. Sitten me käytettiin tässä mallinnoksena, KPMG oli meillä tässä meidän kanssa tekemässä tätä mallinnosta ja käytettiin materiaalina HUSin sisäisistä lähteistä saatuja kustannuksia sieltä oikeasti niin kuin oikeasta maailmasta ja potilasmääriä, kuinka paljon meillä tällä hetkellä oli potilaita siellä digihoitopoluilla. Sitten siinä taustalla oli myöskin lääketieteellisiä artikkeleita ja viimeaikaisia digitaalisen terveydenhuollon tehokkuutta koskevia tutkimuksia. Sitten tässä laadullisella puolella niin hyödynnettiin ammattilaisten haastatteluja, eli haastateltiin just nimenomaan niitä ammattilaisia, ketkä olivat olleet rakentamassa näitä ja käyttämässä näitä digihoitopolkuja. Ja sitten siinä määrällisestä laskelmasta niin tehtiin tämmöinen malli, missä verrattiin perinteistä hoitoa ja sitä digitaalista hoitoa ja miten ne kustannukset sitten erosivat siinä mallipohjassa. Oikeastaan niin kuin se keskeinen laskentalogiikka liittyi siihen, että laskettiin näitä ammattiryhmäkohtaisia ajansäästöjä potilasta kohti ihan tuntikohtaisesti, eli tuntipalkka kerrottiin ajansäästöillä ja potilasmäärillä ja siitä saatiin sitten tätä kustannushyötyä. Ja tämmöisessä niin kuin analyysissä me hyödynnettiin sitten näitä meidän HUSin potilasmääriä ja myöskin sitten sinne arvioitiin, mikä tämä kasvunopeus eri potilassegmenteissä voisi olla ja siellä suurimmassa osassa oli 8–13% se kasvu per vuosi, riippuen tietysti vähän siitä digihoitopolusta ja tällä tavalla pystyttiin sitten myös sitä määrällistä kasvua sieltä ulos mittaamaan. Ja sitten potilaiden kustannushyöty tietysti ilmenee siinä, että digihoitopolun ansiosta potilaat voi käydä entistä harvemmin fyysisessä tapaamisessa ja olettamuksena oli myöskin, että sit potilaan työssäolosta, poissaoloista aiheutuva palkanmenetys, niin me käytettiin laskennallista tämmöistä 3 tuntia per laskettu suomalaisen mediaanipalkka ja tämä nyt liittyy ihan siihen, että tulee niin kuin sitä aikaa siirtyä sinne fyysiseen palveluun ja sitten myös sitä odotusaikaa esimerkiksi poliklinikalla. Ja sitten meillä oli matkakuluista, niin käytettiin ihan HKL:n tätä fyysistä matkakuluhintaa, eli 2 matkaa jokaista fyysistä käyntiä kohden oli toi 5,50 €, eli tällaisia laskennallisia oletuksia siellä oli ja myöskin sitten oletuksena käytettiin lääkärin kuukausipalkkaa ja sairaanhoitajan kuukausipalkkaa, että taustalla sitten ihan niin kuin ammattilaisten nämä palkkakustannukset, mistä sitten saatiin näitä laskentasuureita. Digihoitopolkuja on tosi paljon erilaisia ja tarvitaan aina potilasryhmäkohtaiset mittaroinnit ja se pitää sitten ammattilaisten miettiä, että mikä just mun digihoitopolulla on se keskeinen mittari. Tässä on nyt esimerkiksi diabetespolusta tämmöiset mittarit, mitä he käyttivät siinä omassa laskennassaan. Eli jos vaikka 2 lääkärikäyntiä jää pois ja ne on 45 minuuttia per lääkärinkäynti, sitten 4 hoitajan
etävastaanottoa onkin lyhyempiä kuin se fyysinen vastaanotto, eli etävastaanotossa päästään 20 minuuttia versus se 45 minuuttia. Ja tässä myöskin tämä digihoitopolku auttoi siinä, että pystyttiin yksi osastohoitopäivä laskennallisesti sitten jättämään näillä potilailla pois, kun se informaatio oli siellä digihoitopolulla. Ja toinen esimerkki on tähän epilepsiapolkuun liittyen, että siellä oli 2-3 hoitajan käyntiä pois ja aikasäästö sitten näistä ihan niin kuin minuuteissa laskettuna olisi 135 minuuttia siinä potilaan hoitokokonaisuudessa. Ja sitten tietysti tuo potilaan säästämä kustannus, mikä vaikuttaa yhteiskunnalliseen niin kuin hyötynäkökulmaan, 3 matkaa viikossa, eli nämä yhdensuuntaiset matkat ja sitten matkakustannukset niistä ja myös työssä poissaoloista. Voi olla niin kuin näitä mittareita, mutta nämä sitten aina on niin kuin digihoitopolkukohtaisia ja periaatteessa potilassegmenttikohtaisia mittareita, mitkä siellä ovat sitä vaihtuvaa dataa. Tässä näkyy vähän tätä meidän keväällä tehtyä analyysiä, missä sit meillä oli 6 malliesimerkkiä, eli me valittiin erilaisia digihoitopolkuja, mistä me mallinnettiin sit näitä kustannushyötyjä, ja nämä on ihan tarkoituksellakin pikkasen niin kuin erilaisia, että saatiin niin kuin tällainen esimerkki siitä, että mikä se kustannushyöty kumulatiivisesti ja ennusteellisesti olisi tuonne vuoteen 2026 mennessä näiltä eri poluilta, ja sitten me käytettiin tätä dataa myöskin niin kuin siinä, että mallinnettiin kaikkien niin kuin HUSin digihoitopolkujen sitä yhtenäiskustannusta, plus että näistä saatiin sitten hyvät sellaiset esimerkit, millä me voitiin sitten viedä eteenpäin tätä kustannushyötylaskelmaa. Mutta oikeastaan ehkä se iso kuva tästä on se, että kustannushyötyjen skaalautuvuus kuvaa sitä koko digihoitopolkuvalikoimasta saatavaa hyötyä, ja tässä on nyt niin kuin HUSin luvut. Meillä tällä hetkellä on tällaisia potilasohjauksellisia polkuja, mitkä on aika paljon niin kuin tällaisia itse informaatiota sisältäviä polkuja, 48 kappaletta, niin siitä se kustannushyöty 3 vuoden kuluessa oli toi 2,6 miljoonaa. Ja sitten ihan hoidollista hoitoa siellä digipolulla, niin näitä polkuja on 80 kappaletta ja siitä tuommoinen 67,6 miljoonaa. Ja sitten on myöskin tällaisia tosi pitkäkestoisia valmennus- ja terapiaohjelmia, mikä kesto vaihtelee sitten 3 kuukaudesta myöskin ihan niin kuin koko vuoteen. Esimerkiksi tuo vaikean lihavuuden hoidossa käytetty terveyslaihdutusvalmennus niin on pitkä tämmöinen 12 kuukauden terapiaohjelma. Niin näitä meillä on tällä hetkellä 17 kappaletta, niin siitä aika iso osa tästä kokonaisvolyymista jo näyttää siltä, että säästää tosi paljon, koska siinä on pystytty näitä fyysisiä käyntejä sitten ihan digitalisoimaan kokonaisuudessaan. Tässä on nyt malli, mitä se meidän malli antaa, eli sieltä me pystytään ulosmittaamaan suoraan tällaista niin kuin graafista janaa siitä, että miten niin kuin 3 vuodessa tämä kokonaiskustannushyöty esimerkiksi tällä diabetespolulla niin nousee tuonne melkein 1,4 miljoonaan sitten niin kuin skaalattuna, ja tässä niin kuin se ennuste potilasmääristä 3 vuodessa, niin tämä kasvuennuste on vielä tässä aika maltillinen, että tuolta vähän yli 300 niin melkein 500 potilaaseen, mutta se voi olla vieläkin isompi, jos näitä potilaita aletaan enemmän niin kuin hoitamaan digitaalisesti ja saamaan sitten sinne digihoitopoluille myöskin sitä skaalautuvuutta. Mutta tämä on nyt malliesimerkki siitä, että minkälaista graafista dataa sieltä saadaan. No sitten näitä voidaan hyödyntää myöskin niin kuin siinä, että jos me vaikka katsotaan esimerkiksi koko Uudenmaan alueella raskausdiabetes digihoitopolkujen niin kuin tällaista laskennallista ennustetta, että meillä syntyy vähän alle 16 000 lasta ja arviolta sitten THL:n niin kuin tilastojen mukaan
niin 3000 saa tämmöisen raskausdiabetesdiagnoosin ja miten se sitten jakautuu eri meidän hyvinvointialueelle, niin tässä on nyt esimerkkinä Itä-Uusimaa, Länsi-Uusimaa ja Vantaa, Keravan niin kuin syntyneet lapset ja miten digihoitopolulla pystyttäisiin yhtenäisesti niillä samoilla ohjeistuksilla hoitamaan neuvoloissa jo näitä raskausdiabetesäitejä perusterveydenhuollon puolella dieettihoidolla ja systemaattisella ohjauksella ja sitten välttämättä ei tarvisi erikoissairaanhoitoon lähettää näitä potilaita, vaan suurin volyymi olisi sitten pystyttäisiin hoitaa siellä perusterveydenhuollon puolella. Me ollaan tehty tämmöinen pilotti myöskin tuonne Länsi-Uudellemaalle ja siellä raskausdiabetespotilaita hoidetaan jo neuvolassa aika iso määrä. Tämä on ollut pitkäaikainen niin kuin pilotti ja siellä on pystytty erikoissairaanhoidon lähetteitä vähentämään noin 20% ja siitä sitten laskennallisesti niin 3 vuoden aikana nämä kustannushyödyt perusterveydenhuollolle olisi 1,3 miljoonaa ja potilaallekin 0,5 miljoonaa. Ja tässä myöskin tämä skaalautuvuus tulee hyvin esille, että jos pystytään nostamaan potilasmääriä ihan sieltä pilottiajasta niin tänne tuotantoon asti, ja tämä saattaa olla, että ihan 1000:eenkin potilaaseen niin kuin asti, niin nämä kustannushyödyt vaan tästä nousee. Ja tässä on käytetty tällaista pilotista saatuja tuloksia, missä puheluita ja seurantakäyntöjä säästyisi 2 tuntia per potilas, eli ei tarvitsisi välttämättä tulla sinne neuvolakäynnille, kun tämä digihoitopolku olisi siellä käytössä ja potilas säästää sitten näitä käyntikertoja matkoineen myöskin, että siitä tällaisia laskennallisia suureita pystytään ulosmittaamaan. No, pelkästään kustannukset ei tietenkään ole niin kuin se määrittävä tekijä, vaan me tarvitaan myöskin sit asiakas- ja henkilöstökokemuksen mittaamista ja myöskin sitä NPS-lukua, mitä asiakaspalautteista saadaan ja muuta tietoa asiakaspalautteiden yhteydenvedosta ja kyselyistä ammattilaisille. Ja Terveyskylässä myöskin niin kuin näitä kyselyitä ammattilaisille sitten aika ajoin kysytään näistä palveluista, sekä digihoitopoluista että niistä avoimista palveluista. Sitten tietysti selvityksiä, opinnäytetöitä, ihan tutkimusartikkeleita on hyvä hyödyntää, jos niitä on tehty näistä digihoitopoluista. Ja tällä hetkellä on niin kuin se suuntaus, että aika paljon niin kuin halutaan myöskin tutkia näitä digitaalisia palveluita ja sillä tavalla me saadaan niin kuin lisää dataa tästä laadullisestakin tuloksesta ja sitä kannattaa hyödyntää toki näiden palveluiden kehittämisessä ja myöskin siinä kertomisessa, että se palvelu on laadukasta. Ja tästä terveyshyödystä, mistä Mettekin jo tuossa omassa esityksessään kertoi, niin tietysti tämmöiset 15D ja EQ5D-mittarit, mitä sitten geneerisinä voidaan niin kuin hyödyntää, niin näitä kannattaisi liittää myös sinne digihoitopoluille ja saada sitä kautta sitä dataa niin kuin käyttöön. Ja sitten hyvä esimerkki tämmöisestä sekundaariprevention tehokkaasta ja laadukkaasta toteuttamisesta digiratkaisuilla niin on e-tulppakuntoutus, eli Sydänliitto on siinä niin kuin mukana ja siinä hyödynnetään myöskin tätä digihoitopolun niin kuin alustaa, että se on rakennettu sinne samalle alustalle ja silloin voidaan sitten tätä hoitoa toteuttaa siellä digihoitopolulla. Myöskin hoitoarvion toteuttamista oikea-aikaisesti ja laadukkaasti ajasta ja paikasta riippumatta on tietysti terveyshyötyä tuottavaa asiaa. Ja silloin me voidaan niitä fyysisiä vastaanottoja kohdentaa joustavasti ja tarveperustaisesti siellä klinikoissa, että käyttää se, niin kuin se aika oikeastaan niihin potilaisiin, mitkä sitten tarvitsevat tätä fyysistä vastaanottoa. Ja voi olla myöskin, että tavoitteena on vähentää potilaiden uudelleen sairaalaan joutumista, kun se informaatio on käytössä siellä 24H ja potilaat pystyy myöskin niin kuin itseohjautuvasti hyödyntämään sitä tietoa ja sillä tavalla sitten sekä sekundaari- että primääripreventioon niin kuin pystyttäisiin vaikuttamaan tämmöisillä digitaalisilla ratkaisuilla.
Potilaan omahoitoon sitouttaminen pitkäaikaissairaalalla voi olla yksi terveyshyöty, mitä digitaalisista palveluista saadaan. Mä vielä näytän teille, mitä me tehtiin sitten meidän HUSin klinikassa, eli kun me saatiin se laskentamalli näistä 6 polusta malliksi, niin sitten omapolkuverkostolle, eli näitä HUSin digihoitopolkuja suunnitteleville niin kuin henkilöille pidettiin tämmöiset ohjaustunnit, ja tallenne oli myöskin heillä käytössä, että he pystyivät sitä materiaalia hyödyntämään, ja sitten tuotettiin myös usein kysyttyjä kysymyksiä, ja annettiin ihan muutamia henkilökohtaisia ohjauksia, missä sitten käytiin läpi, jos oli ongelmia sen hyötyanalyysin täyttämisessä, niin pyrittiin siinä sit auttamaan, ja saatiin sitten klinikoiden esimerkkejä myöskin niin kuin käyttöön, ja siellä omapolkuverkostossa myös jaettiin sitä tietoa sitten HUSin klinikoiden kesken, ja tällä hetkellä nyt on sitten se vähän yli 50 hyötylaskelmaa tuotettu jo HUSin näistä erilaisista digihoitopoluista, ja se työ edelleen jatkuu, ja tehdään tätä viestintää ja tiedottamista sit eteenpäin, että saadaan tätä tietoa jalkautettua sitten useeseen niin kuin eri suuntaan. Eli tällaisia asioita oli tässä mun osuudessa, ja voi myös laittaa jaanakotila.hus.fi, jos haluatte jotakin lisäinformaatiota, ja sillä tavalla voidaan sitten kontaktoitua. Nyt mä antaisin oikeastaan puheenvuoron sitten Eeva-Liisa Kalliolle meidän neuropsykologisesta nettikuntoutuksesta, niin ole hyvä, Eeva-Liisa. Kiitos paljon, Jaana. Jaanko mä esityksen täältä vai sulla on siinä? Mä voin jakaa, mulla on tässä diat. No niin sä voit vaihtaa sitten. Joo, eli mä oon tosiaan Eeva-Liisa Kallio, neuropsykologi täältä HUSin neurokeskuksesta, ja vastaavana psykologina vastaan nimenomaan just näistä meidän digitaalisista palveluista, että muun muassa tästä neuropsykologisen nettikuntoutuksen polusta. Ja mä nyt lyhyesti kerron tämän yhden polun esimerkin tästä, mitä Jaana äsken yleisemmällä tasolla vähän esitteli, että miten me ollaan tehty tämä meidän hyötyanalyysi tähän meidän polkuun. Ihan pari diaa ensin mä kerron, että mikä tämä polku on, mistä puhutaan. Eli tämä meidän neuropsykologisen nettikuntoutuksen polku, yksi digihoitopolku, joka on ihan ensimmäisen kerran otettu käyttöön vuonna 2019. Ja sitten me ollaan tehty siihen pari päivitystä jo matkan varrella, että nyt meillä on niin kuin 3. versio potilaskäytössä tuotannossa tästä polusta, ja tämä nykyinen versio on otettu viime vuoden toukokuussa käyttöön. Ja tämä on tämmöinen hoitopolku äkillisen aivovaurion jälkeiseen toipumiseen, eli aikuispotilaille, joilla on ollut vaikkapa aivoverenkiertohäiriö tai lievähkö aivovamma tai aivotulehdus tai joku tämmöinen äkillinen aivotapahtuma, johon sitten tarvitsee tämmöistä ei varsinaisesti intensiivistä neuropsykologista kuntoutusta, vaan enemmänkin tämmöistä neuropsykologista ohjausta lievien kognitiivisten oireiden kanssa pärjäämiseen. Eli tämä korvaa meillä kokonaan usein tämmöisen ihan lyhyen kuntoutusohjausjakson, muutaman käynnin jakson, eli se toteutuu täällä verkossa kokonaan, tai sitten pidemmällä jaksolla niin joskus käytetään tämmöisenä niin kuin oheistyökaluna siinä osana sitä pitkää kuntoutusjaksoa, niin tätä digihoitopolkua. Mutta isolla osalla potilaista niin tämä korvaa kokonaan sen kasvokkaisen työskentelyn. Ja tässä on vielä tämmöinen kaavio sitten tästä kuvaaja tästä meidän itse tästä hoitopolusta ja sen sisällöistä, että lyhyesti. Eli tämä on tosiaan näiden kognitiivisten tiedonkäsittelyoireiden, sitten tämän väsymyksen jaksamisen, mikä seuraa tämmöisestä aivovauriosta, ja sitten joskus tämmöisiä tunnesättelynkin probleemia, niin näiden eri oireiden niin kuin tiedonsaantiin, itsearviointiin, ohjeistukseen, sitten näiden tämmöisten erilaisten hallintakeinojen harjoitteluun näiden oireiden kanssa pärjäämiseen. Eli tämä on hyvin tämmöinen psykoedukaatiopainotteinen tämä meidän hoitopolku, mutta siellä on myös itsenäisesti tehtäviä harjoitteita, ja sitten siellä on myös se neuropsykologi. Eli tämä on hoitopolku, jossa potilas kirjautuu sinne polulle, ja siellä on 8 istuntoa eri aiheista. Tuossa nuo istuntojen aiheet on listattuna tuossa hoitojanalla. Potilas käy sen itsenäisesti läpi, omatoimisesti, istunto kerrallaan. Tässä on pakotettu järjestys. Potilas ei voi itse valita eikä hyppiä siellä miten haluaa. Kestää noin 2 kuukautta, kun hän käy tämän koko polun läpi. Eli noin kerran viikossa me suositellaan, että kävisi 1 istunnon.
Eli kokonaisuutena tämä hoitojakso kestää noin 2 kuukautta. Ja sitten siellä on tosiaan neuropsykologi ammattilaisena rinnalla, eli potilaalla on viestimahdollisuus siellä polulla. Hän voi milloin tahansa sitten lähettää sieltä viestiä ja kysyä jotain asiaa, mikä häntä mietityttää tai huolettaa tai muuten vaan haluaa kysyä jotain, niin me vastaamme sitten 3 arkipäivän kuluessa. Potilaalla on aina oma nimetty neuropsykologi, joka sitä hänen hoitoaan siellä seuraa. Eli tämmöinen hoitopaketti on lyhykäisyydessään tämä meidän nettikuntoutuksen polku. Ja nyt sitten me ollaan tehty tämä hyötyanalyysi, oikeastaan juuri niin kuin Jaana äsken kertoi tämän mallin, että miten tämä on rakennettu, niin tätä ollaan toteutettu tässä. Et mä pari diaa tässä ensin tästä ihan näistä meidän taustaoletuksista ja tiedoista. Eli tämä on yksi hoitopolku, jossa vuosittain on reilu 200 käyttäjää nyt tällä nykyisellä volyymilla. Eli pääasiassa meidän hoitopolun potilaat on täältä HUS-alueelta, Uudenmaan alueelta, mutta tämä on valtakunnallinen hoitopolku, eli mistä tahansa Suomesta tänne voi lähettää halutessaan potilaan. Eli tämä tuo vähän tätä ulkokuntatuloa tähän meidän palveluun. Mä laskin, että noin suunnilleen 5% potilaista nykyään tulee niin kuin HUS-alueen ulkopuolelta. Eli tässä on tämmöistä kasvupotentiaalia kyllä ihan reippaasti vielä, jos tätä sitten muuallakin otettaisiin enemmän käyttöön. Eli potilaita voi lähettää tänne HUSiin, siis mistä päin vaan Suomea. Noin 15% potilaista, jotka tälle polulle liitetään, ei koskaan aloita palvelun käyttöä. Se on näissä digipalveluissa ylipäätään tämmöinen luku, että 10-15% potilaista niin ilmaisee kiinnostuksensa, mutta ei sitten kuitenkaan ole tarpeeksi motivoituneita sitä aloittamaan, että se on tämmöinen ominaisuus, mutta sitä me ei tässä nyt mitenkään erityisemmin tässä hyötyanalyysissä sitten otettu huomioon. Me arvioitiin lähetteiden kasvuksi 10% vuosittain, se nyt on arvio, ja toistaiseksi on itse asiassa aika lailla tuon mukaan toteutunutkin, että semmoinen kasvuennuste otettiin tähän meidän malliin. Ja sitten tässä huomioitavaa on ehkä se, että meidän ammattilaiset on ainoastaan neuropsykologeja, että täällä ei ole ketään muita ammattilaisia tässä meidän hoitopolulla, että koko se hoitoprosessi ihan siitä lähetekäsittelystä, kaikesta mitä se vaatii kirjaamista ja potilaiden liittämistä ja seurantaa ja muuta, niin se toteutuu täällä meidän neuropsykologiayksikössä. Eli muita ammattilaisia ei ole, eli silloin kun me ollaan laskettu tänne näitä palkkakustannuksia, niin me ollaan otettu semmoinen keskimääräinen neuropsykologin palkkakustannus sitten tähän malliin mukaan, mitä Jaana äsken esitteli. Et lääkärin työaikaa tähän polkuun ei mene, eikä myöskään hoitajien tai sihteereiden. Ja sitten me ollaan tosiaan, niin kuin Jaana kuvasi, niin potilaan hyödyt ja ammattilaisen hyödyt ja sitten jotain tämmöisiä yleisempiä asioita otettu tähän malliin. Tässä on vielä tarkemmin. Nämä on itse asiassa just niitä, mitä Jaana äsken kertoi, eli potilaan hyötyinä nämä matkakulut vastaanotolle, jotka hän säästää, kun hän ei tule tänne meidän poliklinikalle. Omavastuut niistä käynneistä, potilaan palkanmenetys. Me ollaan huomioitu vain yhtenä vastaanottokäyntinä. Tämä kuvastaa mun mielestä just tätä tietyllä tavalla tämän mallin joustavuutta, että me ollaan niin kuin istutettu tähän meidän hoitoprosessiin tämä laskentamalli. Eli meidän potilaat on pääsääntöisesti sairauslomalla eikä heillä sinänsä ole palkanmenetystä, mutta tämä yksi käynti usein tulee sitten niin kuin työhönpaluun jälkeen täällä, silloin kun se toteutuu vastaanottokäynteinä, niin se hoito, niin se me ollaan tässä huomioitu. Saanko vielä se edellisen? Vielä edellisen, joo. Eli neuropsykologin palkkakulu, tässä tulee aika huomattava säästö, ja tämä on meille merkittävä asia. Eli me säästetään ihan oikeasti paljon työaikaa tämän meidän hoitopolun avulla. Eli kun me hoidetaan potilas hoitopolulla, niin se työajan viikoittainen käyttö on 12 minuuttia, ja sitten jos potilas tulee vastaanotolle, niin se on reilu tunti. Et tässä on ihan huomattava säästö. Et yhdellä hoitojaksolla niin me säästetään 6,5 tuntia käytännössä niin kuin työaikaa, eli melkein yhden neuropsykologin työpäivän verran yhden tämmöisen hoitojakson aikana säästetään. Et sillä on ihan iso merkitys meidän resurssien käytölle ja meidän jonon hoidolle. Et siitä me ollaan tosi iloisia. Sitten tosiaan sen seuraava voisi ottaa. Eli tässä on nämä työkalut, mitkä Jaana esitteli. Nämä me ollaan tähän meidän malliin siis käytetty tätä tämmöistä PowerPoint-pohjaa, mikä HUS-tietohallinto on meille tehnyt, ja sitten tämä Excel-laskentamalli, jossa sitten ollaan tosiaan vähän muokattu sitä tämän meidän hoitoprosessin mukaiseksi. Et ilman näitä työkaluja niin ei olisi kyllä tullut yhtään mitään tämän analyysin tekemisestä.
Ja tässä on nyt tämmöinen esimerkki siitä yhteenvedosta, siitä mitä me kerätään sitä laadullista tietoa ja että mitä kaikkea hyötyä me tästä polusta saadaan, paitsi se laskentamalli, ne eurot ja se taloudellinen hyöty siitä, niin tästä tulee paljon muutakin hyötyä. Tämä on itsellekin ihan silmiä avaavaa niin kuin saada niitä yhdelle dialle, niitä kaikkia hyötyjä, mitä tämmöistä yhdestä hoitopolusta voidaan saada. Me ei nyt näitä käydä tässä tämän tarkemmin läpi, tässä on paljon infoa, mutta että hyvä työkalu sinänsä niin kuin itsellekin havainnollistaa tätä. Ota vaan se seuraava. Eli tässä on sitten nämä euromääräiset hyödyt, mitä tästä meidän hoitopolusta on nyt tämän mallin avulla saatu. Ja nyt mä olen tähän ottanut sitä ulkokuntatuloa vain sen 5% verran. Me ollaan aikaisemmin laskettu tämä vähän eri tavalla. Silloin kun oli kuntalaskutus, niin tämä malli toimi meillä vähän eri tavalla, mutta nyt me ollaan otettu tämä nykyinen hyvinvointimalli tai hyvinvointialueiden mukainen tai sen mukaan ollaan laskettu se ulkokuntatulo vaan sen 5% mukaan. Niin sitten on tämmöinen tämä niin kuin hyöty, potilaan hyöty, selkeästi volyymi, meillä on se reilu 200 potilasta, niin se tietysti on sitten se volyymi tulee enemmän sieltä tai se suurempi taloudellinen hyöty tulee siitä potilaan niistä taloudellisista hyödyistä. Sitten tulosyksikön näkökulmasta siellä on ne ulkokuntatulot ja sitten se neuropsykologin työajan säästö, että meillä on noin 8 neuropsykologia tekee tätä työtä meidän yksikössä. Kukaan heistä ei tee sitä täysipäiväisesti, vaan se on semmoinen pieni lisä siinä viikoittaisessa työajassa sitten tämä digihoitopolkuun tehtävä työ. Mutta että laskentamalli niin meillekin, niin tuossa tuo yhteiskunta tarkoittaa, että se on siinä nyt on yhdistetty nämä kaksi muuta, niin noin puoli miljoonaa euroa ennustemalli 3 vuodessa sitten eteenpäin tästä, niin saadaan taloudellista hyötyä. Tämä on itsellekin, eihän me tällaisia asioita olla koskaan, totta kai me ollaan mietitty, että tästä on hyötyä niin kuin myös taloudellisesti, mutta tässä sen saa niin kuin itselle niin kuin näkyväksi, tämmöinen ihan kliinikkokin niin näkee näitä lukuja, on se ihan tosi kiva. Sitten vielä se seuraava dia. Eli mä vähän listasin tähän vielä, tämä on ollut ihan siis niin kuin kliinikon, niin puhun nyt niin kuin neuropsykologina, niin tästä on ollut hirveästi semmoista niin kuin, miten nyt sanon, niin kuin ammatillisessakin mielessä ihan hyötyä tehdä ja nähdä sitä, että tässä ei vaan lasketa niitä euroja, vaan tässä näkee muutakin, että mitä hyötyä tästä tämmöisestä digihoitopolusta on. Että sen saa näkyväksi itselleen. Eli muita näkökulmia, yleensä me mietitään sitä potilaan ja ammattilaisen näkökulmaa, mutta myös sit se organisaatio- ja yhteiskunnan niin kuin tasolla se, että mitä hyötyä tämmöisestä yhdestä palvelusta voi olla. Ja sitten just ne eurot saadaan näkyviksi. Mutta sitten nämä laadulliset hyödyt on ihan yhtä lailla tärkeitä. Eli jos mä mietin tätä meidän hoitomallia, niin tästä me ollaan erityisesti saatu niin kuin siihen hoidon saatavuuteen hyötyä. Eli tämä palvelu on nyt tarjolla riippumatta siitä, missä potilas asuu. Eihän neuropsykologeja ole Suomen maassa ihan hirveän. Resurssit rajoittuu, sanotaanko nyt isompiin kaupunkeihin pääasiassa. Et sitten jos asuu muualla Suomessa, niin ei tämmöisiä palveluja ole saatavilla. Että hoitopolun kautta niin se on mahdollista. Saatavuus kasvaa selkeästi. Hoitoon pääsy. Eli jonotusajat on ihan meidän poliklinikkatyössä. Eli kuntoutuspoliklinikalle, kun meille lähetetään potilaita kuntoutukseen, meillä on ajoittain ollut aika pitkiäkin jonoja, koska resurssit on ne, mitä meillä on. Että kyllä me ollaan tämän digihoitopolun avulla niin saatu meidän jonotilanne paljon paremmin hallintaan. Me ollaan siitä tosi iloisia. Ja sitten potilaat voi aloittaa tämän digihoitopolun ilman minkäänlaista jonotusta. Me saadaan lähete, niin sitten potilas voi sen aloittaa. Tämä hoitoon pääsy on huomattavasti helpottunut. Ja tietenkin tämä on sitten lisännyt tätä meidän resurssien käytön mahdollisuutta, että me voidaan sitä vapautuvaa työaikaa sitten käyttää muuhun työhön. Ja tietenkin myös niin kuin ammattilaisen näkökulmasta tämä tuo tämän etätyömahdollisuuden. Meidän kuntoutus tapahtuu aina yleensä vastaanotolla. Aikaisemmin on näin ollut. Eli ei sitä etätyömahdollisuutta oikeastaan ennen ollut. Niin tämä työkalu tai tämä tämmöinen hoitomalli niin mahdollistaa myös etätyön. Ja se, mitä tässä nyt sitten tämä viimeinen pointti tässä mun listassa, niin on tämä kliiniset hyödyt. Eli nyt tämä meidän hoitopolku, nettikuntoutuksen hoitopolku on siis lääkinnälliseksi laitteeksi määritelty, eli meidän pitää pystyä osoittamaan myös ne kliiniset hoidolliset hyödyt tästä meidän hoitopolusta, niin siihenhän tämä tämmöinen kustannushyötyanalyysi tietenkään anna mitään
niin kuin työkaluja, mutta että se on niin kuin tärkeää huomioida, että sitten niitä kliinisiä hyötyjä täytyy sitten muulla tavoin pystyä osoittamaan. Ja mehän ollaan itse tässä nyt lähdetty sille linjalle, että me tehdään vaikuttavuustutkimusta tästä meidän hoitopolusta, että meillä on tämmöinen RCT-tutkimus käynnissä ja toivottavasti 2-3 vuoden sisällä saadaan sitten jotain ihan vaikuttavuustuloksiakin sitten julkaistua tästä. Ja ihan hyvältä näyttää, että kyllä se nyt on käynnistynyt se meidän tutkimus ja rekrytointi on käynnissä, että vuoteen 2025 asti jatkuu tämä meidän tutkimus. Tässä oli nämä mun asiat. Kiitoksia. Kiitos, kun sain tulla kertomaan. Kiitos Eeva-Liisa. Tosi vaikuttavat datat teilläkin ja vielä sitten niin kuin tutkimusta siihen perään, niin saadaan hyviä tuloksia. Sitten mä antaisin puheenvuoron Pää- ja kaulakeskukseen, eli Heidi Delnevo kertoo vähän sitten heidän erilaisista poluista. Ole hyvä Heidi. Joo, moikka vaan kaikille. Tosiaan mä oon Heidi Delnevo, toimin tuolla Pää- ja kaulakeskuksessa erikoissuunnittelijana ja vastuualueella on meidän digitaaliset palvelut ja niiden kehittäminen ja tietysti digihoitopolut sitten siinä hyvin kiinteästi mukana. Ja mä en esittele teille mitenkään hirveän tarkkaa meidän eri näitä kustannushyötyjä, vaan näytän 3 erilaista mallia. Meillä on käytössä tosiaan Pää- ja kaulakeskuksessa tällä hetkellä 9 digihoitopolkua, muutama vielä kehitteillä. Ja mitä me ollaan opittu myös näitä kustannushyötyanalyysien kautta on se, kuinka tärkeää on löytää ne potilasryhmät, jossa joko volyymit on suuria tai sitten se, että se yksi potilas käyttää meidän tietyn ammattilaisen palveluita paljon. Näiden lisäksi tietysti erittäin tärkeää on se, että sen potilasryhmän täytyy soveltua digitaalisten palveluiden käyttäjäksi. Meillä ei ole mitään järkeä tehdä hienoja digihoitopolkuja, joita sitten ei oteta käyttöön sitä varten, että ne potilaat ei tunne saavansa siitä tarpeeksi laadukasta ja sitä kautta sitä vaikuttavaa hoitoa. Eli niillä potilaiden mielipiteillä on erittäin suuri merkitys siinä, että miten niitä polkuja sitten loppujen lopuksi otetaan käyttöön. No sitten niin kuin hirveästi vaikuttava tekijä on myös ne prosessit siellä yksikössä. Se digihoitopolku ei saa kuormittaa sitä yksikköä enempää kuin se niin sanottu normipotilas. Ja näin valitettavasti on silloin, jos ne prosessit siellä yksikössä ei ole kunnossa. Eli silloin tietysti sen niin kuin polun tehokkuusvaikuttavuus ei ole millään tavalla optimi, eikä sitä kautta sitten tue sitä yksikköä. Ja en malta olla mainitsematta myös resurssointiasiaa, eli digihoitopoluissa niin resurssointiasiat, että me saadaan niistä poluista maksimihyöty irti, niin on erittäin tärkeää, että sen niin kuin polut ei pyöri itsestään, eli sinne yksiköihin tarvitaan sitä resurssia, että me saadaan ne polut pyörimään, että me saadaan niistä poluista se irti, mitä me niistä halutaankin. Mutta sitten näitä meidän eri malleja, eli tosiaan mulla on koottu tähän 3 erilaista meidän digihoitopolkua, vähän erilaisia. Eli meidän Tukkosenedän digihoitopolku on sellainen, joka hyvin usein ei korvaa yhtäkään käyntiä. Se saattaa sen korvata tietyillä potilailla, mutta hyvin usein se vain tehostaa sitä lääkärin ja hoitajan vastaanottoa, eli lyhentää sitä potilaan aikaa siellä lääkärin vastaanotolla. Potilasmäärät, niin kuin huomaatte, niin meillä on aika pieniä. Meillä on hyvin niin kuin rajatut potilasryhmät, mutta näissäkin, niin kuin myös Eeva-Liisa sanoi, niin potentiaalia olisi se, että me päästäisiin sinne perusterveydenhuollon puolelle ja laajennettaisiin sinne näitä polkuja. Mutta vaikka niin kuin kustannushyötyjä hirveästi yksikköön ei tulee kuitenkin vähän, pienistä puroistahan ne syntyy ne isot vedet, niin tärkeä pointti on siinä, että se potilas pääsee aloittamaan sen hoidon saman tien. Hänen ei tarvitse siellä jonossa odottaa sitä, että hän pääsee sinne lääkärin vastaanotolle, vaan heti kun lähete hyväksytään, niin hän pääsee hyödyntämään sen polun materiaalia, pääsee siihen omahoitoon kiinni, joka esimerkiksi tämän polun kohdalla tai potilashoidon kannalta on erittäin tärkeää.
No sitten meillä on seuraava polku, jossa just hyvä, kiitos Jaana, on kuivasilmäisyyden digihoitopolku, jossa sitten taas on ajateltu sillä lailla, että se digihoitopolku itse asiassa korvaa yhden käynnin. Eli sen sijaan, että potilas tulee sinne ammattilaisen vastaanotolle, hän saa sen materiaalin sieltä digihoitopolulta. Eli vapautetaan sitä lääkärin aikaa ja siitä itse asiassa tämän polun suurin kustannushyöty tulee. Eli tässä on laskettu, että jokaisen käynnin hinta, eli jokainen potilas kun käy siellä ensikäynnillä maksaa 370 €. Ja tietysti jokainen potilas, joka me hoidetaan siellä digihoitopolulla, vapauttaa sen lääkärin ajan sille toiselle potilaalle, joka tarvitsee sen läsnä niin sanotun normivastaanoton. Ja tietysti potilaalla niin matkakustannukset vähenee tai poistuu ja potilas säästää siinä työajassa, eli ei tule turhia niin kuin töissä poissaoloja sitten. Eli näkee jo, että kustannushyödyt tietysti ihan erilaisia, kun päästään korvaamaan niitä käyntejä. No sitten meillä on esimerkki meidän polusta, jossa vapautetaan aika monta aikaa, eli meidän huulioluvun digihoitopolku vapauttaa maksimissaan 5 puheterapeutin aikaa, eli pelkästään siitä tulee jo säästöjä yli 600 € per potilas. Potilas tietysti säästää matkakuluissa ihan hirveästi, koska tiedetään, että 6 käyntiä tai 5 käyntiä siellä klinikalla niin vie sitä työaikaa ja sitten tulee niitä matkakuluja. Ja tästä polusta ollaan niin kuin saatu potilailta erittäin hyvää palautetta siitä. Tämä on siis uusi polku, meillä ei ole pitkään ollut. Mutta potilaat on erittäin tyytyväisiä siitä, että kun se sisältää paljon harjoitteita, mitä tehtäisiin normaalisti siellä puheterapeutin vastaanotolla, niin nyt he saa tehdä niitä kotona. Kaikessa rauhassa omaksi, niin kuin milloin potilas kokee parhaan hetken, siihen on se illalla, päivällä, milloin tahansa, niin hän pystyy tekemään niitä, plus hän pystyy palaamaan siihen. Eli kerta toisensa jälkeen niin hän voi tiettyä harjoitetta, mikä hänelle ehkä on niin kuin hankala, niin hän pystyy siellä kotona tekemään sitä harjoitetta. Et erittäin tykätty polku. Ja niin kuin näette, niin sitten jo summissa mennään ihan eri lukemiin. Ja tässäkin potentiaalia on, eli tätä potilasmäärää, mitkä tarvitsisi huuliolukuharjoitteita, on erittäin paljon. Eli puhutaan oikeastaan kaikista sellaisista potilaista, joilla on kuulon kanssa ongelmaa, niin hyötyisivät huulioluvun harjoitteista. Mutta tässä oli hyvin lyhykäisyydessään meidän 3 eri mallia, eli siitä ehkä näkee sen justiinsa, että missä niitä kustannushyötyjä saa ehkä parhaiten, mutta ei saa unohtaa sitä, että tosiaan näillä pienilläkin kustannussäästöpoluilla niin on sille potilaalle kumminkin tosi merkittävä vaikutus. Kiitos. Kiitos Heidi tosi paljon sunkin esimerkkeistä, ja tässä nähtiin nyt, että oli erilaisia esimerkkejä koska meillä on näitä digihoitopolkuja erilaisiin niin kuin tarpeisiin rakennettu, niin myöskin sitten tämä malli muokkautuu, niin kuin Eeva-Liisa tuossa kertoi, että he ovat niin kuin muokanneet sitä mallia omiin käytänteisiin ja samalla tavalla niin kuin tässä Heidin mallissa oli tehty.